Hei, mä oon taas kaikille tarttu jälleen kerran Overwatchin pariin. Mulla jälleen kerran oli semmonen päivä, että mä olin silleen, mä haluun tossa vaan pelata Overwatchia. Ja sit mä ajattelin silleen, hei, miksi mä en vaan samalla niinku, samalla vaan nauhoita sit tätä. Koska, you know, tää vaan niinku, oh, meillä on kyllä, miksi aina, me joka, musta tuntuu, että joka, niinku varsinkin quickplayssä, mä tiedän, että kompetitiivissä tää ei ole todellakaan ongelma, mutta aina quickplayssä, sä meet, siellä on aina Videomaker ja sit siellä on Hanzo. No aina kaksi, jotka on melkein aina joka matsi, plus tottakai Genji on kyllä kanssa. Ja menee jo hiilaa. Ihan sama siinä mielessä. Yksi syy, miksi mä tykkään pelata juurikin tosi paljon niinku quickplaytäkin, ennemmin kuin esimerkiksi just Competitv, on sen takia, että kun täällä ei tarvi välittää. Täällä ei tarvi välittää mistään niinku vakavasta pelauksesta, että oo sä et osaa pelata, tai oo sä teit meidän tiimin, tai sun takia meidän tiimi hävis. Ei kukaan ketään kiinnosta niinku quickplayssä. Joten sen takia mä tykkään pelata quickplaytä Overwatchissa. Sen takia mä en niinku... Musta tuntuu, että jos mä lähtisin pelaamaan Competitv, niin mä varmaan niinku pilaisin tän pelikokemuksen mulla niinku Overwatchissa. Niinku mä oon loppupeleissä nyt, mä oon pitkään ajatellut sitä, että mikä siinä on, että tota niinku mulla on semmonen fiilis aina, että niinku, että miksi mua ei kiero Overwatchin Competitive. Toisiko esimerkiksi Siege Rankedi ja niinku esimerkiksi niinku muissakin FPS-pelissä niinku, niin mä olin sillä aina silleen, että sitten kun musta tuntuu sille hyvälle, mä menen suoraan rankkeille ja pelaamaan. Mutta Overwatchissa mulla ei tullut sitä. Joten sen takia mä pelaan quickplaytä. Tää oli vaan tämmönen pikku tarinanpoikana niille, jotka miettii sitä, että miksi mä en esimerkiksi ikinä nauhoita. En ikinä nauhoita tota Competitivea, se johtuu just siitä. Pomp, plomp, plomp. Yeah, here we go. Yeah, juoks karku. Boop. Apua, help. Just, help, au. I'm getting shot! Ah, mä oisin halunnut sen healin! Oh goddammit, okei. Mä otan tässä vähän aikaa. I shall take this. Mä puskin sitä ja vähän sen. Hei, te pitäis auttaa puskemaan, hei! Alright, here we go. Noniin, mitä täällä tapahtuu? Miksei kukaan puske tätä? Come on. Mä menen tähän ja mä pitkin puske tätä yksinään, okei? Okay? Au! Okei, okay, fuck. Pop. Pop. Okei, okay, nyt sattuu juhaleuka. Au. Miksi mun koko tiimi on? Miksi kukaan auto mua puskemaan? Goddammit, mä haluaisin pelata sarjaa, koska mä haluan harjoitella sarjaa. Mä haluan sillä osata, koska sarja niinku on semmonen niinku tankki, mistä minusta tuntuu, että niinku on tosi hyödyllinen niinku loppupeleissä. Mutta tota sitten... Siis niinku... Mitä te teette? Tyypit, come on! Miten mä menen puskemaan yksinään? Näin, mä tuun puskee yksinään. Ja here we go. Tulkaas tänne. Oh hello. Okei, okay, ihan sama. Ihan sama, sä saat apua mua niin paljon kuin vittaa. Mä liikutan tätä payloadin, saakli itse tänne. Kerran kukaan muukaan ei halua näköjään. Sure! Mä tosissa menen aivan yksinään täällä. Hello. Oh, okei. Okay. Mene sinä oikeesti poikkeen. Mene sinä poikkeen. Go away. Au! Jesus! Mutta kattokaa, mä puskin ton yksinään! Mä vois kirjoittaa, että... could someone help with the pay... With... Mä en saa kirjoittaa... Payload... Musta on, että mä yksinään kuletan sitä. Ei, kato. Pitää vaan keskustella tyypille sille, että hei, auttakaa tämän payloadin kanssa. Niin sitten ihmiset voisi olla jopa sille, että joo, liikutetaan. Okei, mä pääs menen. No just näin. Juuri näin. Here we go, just näin. Au, nyt sattu. Fuck, nyt oli aivan liikaa tyyppejä. Mutta ne jälleen kerran, missä meidän muut on? Meillä on koko tiimi, missä ne on? Mä tiedän, että ne yrittää hakea noita, mutta meidän niinku pitäisi saada just puskettua tuota payloadia, joka nyt on jo aika hyvällä vaiheessa. Ja just kun mä pääsin sanomaan sille, ei kukaan välitä, mitä quickplayssä voit, että sä vähän hävittää. En sinällään, siis tottakaihan joka pelissä, niinku varsinkin myös pelimuodossa, tottakai sä haluat tehdä mahdollisimman parhaan. Tottakai. Okei. Oh hello! Haluatko tulla tänne mun kimppu, hä? Come on, yeah. Okei. Okay. Tule takas sieltä! Oh god!
Au, se sattuu vähän se. Okei, Sombrax vaihtoehto. Okei, interesti. Sombra kyllä saattaisi olla ihan hyvä, kun sä soittoo noita tyyppejä tuolta. Plus musta tuntuu, että Sarruja nyt ei sinällään hirveästi auta mua tässä tilanteessa. Mun ehkä pitäisi olla enemmänkin joku, joka tekee damaakea vähän enemmän, mutta... Joo, no munkin ulti on kyllä valmis. Okei, sieltä tuli ulti. Alright. Okei, mä päästän tänne. Hello. Okei, se kuoli siihen. Cool. Pup! Okei. Okay. Come on, Jesus! Ooh, nice, hyvässä! No se sai... Wait. Se sai yhden, sai Genshin. Fuck. Okei. Nyt meidän pakka sai joku nopee. Oh, me saatiin se! Okei, hyvä. No sit mä voisin vaihtaa. Mä oikein tiedä, kehen mä vaihtsin, koska Sarua ei enää kelpaa. Mennään Faralliin. I will protect the innocent. Koska vaikka Tsarjoilla mä sain hyvin puskettuja tälleen, myös suuri johtu siitä, että ne on vihollisista oikein välittänyt musta. Mutta tota, kumminkin musta tuntuu, että me tarvitaan vähän enemmän damage. Jotenkin tuntuu, että me ei saada tarpeeksi tuota damagea tuolta nyt ulos. Okei, okay, hyvä se kuoli. Wait. Okei. Okay. Noniin, nyt liikutetaan tää. Älä viiti olla tollanen. Okei, okay, mä liikutan tää yksinään edelleenkin. Hello. Liikutan yksinään. Menet sä tonne ylös. Ah, sinne meni toi. Cool. Mä oon Farah, mun ei pitäis liikuttaa payloadia. Okei, no hyvä, nyt se viitoksen Deva on täällä. Joten, okei. Okay. Mitä vittiä ne oottaa? Ne oottaa, että me tullaan tänne. Okei. Okay. Au! Okei, au. Oh, shit. Jesus. Se meidän sattua. Mä kaipaan ton healin. Alright. Pup! Ota siitä vähän rakettia nenukkaa. Se tuntuu hyvälle. Woo! Nice! Okei, okay, nyt täällä on tää Junkretti. Boop! Ah! Jesus! No, nouse! God damn it, mä luulin, että mä pääsin tohon siivelle. It hurts my soul. Se sarttuu niin paljon. Au, nyt sattuu paljon. Au, god damn it, you! Cat coffee mug! Kuulostaa muuten kivalle mukille. Mäkin haluan semmosen mukin, kiitos. Jos se olisi kissa päämuotoinen. Se on varmaan jos tehty, mutta se olisi tosi siisti. Joo, meidän pitäisi edelleenkin saada se peilon liikkumaan. Miksi meillä on Mei? No joo, Mei kyllä pystyy aika hyvään, mutta okei. Okay. Joo, me tuota kuollaan left and right, joten tää ei ole oikein hyvä homma. No, juu, tuota mä oon yksinään. Tai en ihan yksinään, mutta melkein. No nyt on yksinään. Now I'm all alone. Tiedän, että tulee joku... Jep. Bup, me pois sieltä. Come on, minne sä meet? Oh shit. Come on. Bup. Au, okei. Okay. Tuu sä sieltä, tuu sä hakemaan mua. Oh, fuck! No noin läheltä kyllä hiiliksrokettia, mun ei pitänyt Faralla mennä noin ahtaaseen tilaan muutenkaan. Oh well. Noita tiimi on kyllä paljon paremmin hoitaa hommassa kuin meidän homma. Että tota, meillä on vaihtunut pari tyypit, mutta me ei silti saada oikein tarpeeksi puskettua, ne osaa aika hemmetin hyvin piettyä tuota. Se on ihan sama. You know, se on, oh, nyt me saadaan puskettua. Mut se on edelleenkin, se on quick play. Come on! Die already! Mä voisin sarttua itsekin, mutta... hyvä. Nyt mulla on mun ulti. Here we go. Okei, mä kuulin. Okei, se on meidän traceri. Mä sainkin, että eikö vihollisella kyllä traceri. Kumminkin lähtee jahtamaan. Okei, nyt ne odottaa taas meitä. Oh, hello! Okei. Fellow Farah. Au, come on. Pup! Siitä sait, Passepartout! Mä yritän, mun pitäis päästä niitten taakse kylläkin. Oh, we nice. Pup!
Saatiinhan me se puskittua. And you didn't die twice, guys! Do they not know how to stand on the payload? What the fuck? Kätkofimakille tuli joku ongelma tässä lopussa. Haha, nice! Yay, voitettiin! Tää Salt oli kyllä hyvä. Tää osas tähätä tosi hyvin. Täällä oli niinku yllättävän hyvä hitscanni. Totta kai joka hitscannin kanssa on aina vähän hirveä sille mutta tota samalla niinku, ihan hyvä blokkas toi damage. Okei, mennään seuraavaan matsiin, koska ei jättä tähän yhteen matsiin. Here we go, Hanamuraan! Okei, oleks me nyt defa vai puolustus? Me ollaan nähty sen defaamassa. Yeah boy! Okei! Mä sinällä, mä menen Zenuotalla. You know what, mennään Zenuotalla. Vanha kunnon pallonheittelijä, pikku poikuli. Metallipeppuinen. Ja me viimeksi todettiin se, että Zenuotta metallipeppu ei ole kovin hyvä hakee. Koska se on niin kylmä ja kova. Mutta tota anyway, niin mä tota... Se on sinällä jos niinku tota... Ootteko toi tankin? Please ota joku tankki, et me... Orisa on kyllä hyvä tähän. Musta tuntuu, että Orisa olisi ollut ehkä parempi vaihtoehto mulla, riippuen mitä toi Xitrox nyt ottaa. Juuri se, minkä mä halusin. Jee! Yeah. Oh, loistavaa. Ai vittu, miten hyvä. Se vaihtoi sen pois. Me tullaan menee tätä aika nopeasti, koska meillä ei ole kukaan niinku, vähän niinku sanotaan pitämässä sitä niinku frontlinea siinä nyt. Mutta ei sitä tiedä, ehkä meillä menee hyvin. Overwatchista on tosi vaikea sanoa, että mikä tiimikoppi toimii parhaiten, koska joskus vaan voit käydä niitä ihme tapahtumia, että joskus vaan asiat menee hyvin ja välillä sitten on silleen, että ai, tää ei toiminut, vai vaikka se joskus aikaisemmin on toiminut. Ei vittu, toi Reaperin ääni on niin cool. Onks mulla mitään emoteja? On. Eikö onko mulla mitään? Ei mulla ei mitään. Mun pitäis haustaa vittu Zenuattalle jotain emoteja, vähän uskinikin. Koska mä haluan, koska mä pelaan kumminkin Zenuattaa aika paljon. Yeah! Se on sun hyvin. Okei, okay, kovasti. Se sattui tosi paljon. Okei, ota, älkää tuu näkyville. Hei Sombra! Don't you dare to die! Koska mä olisin voinut antaa sulle asioita. Au! Mun ei pitäisi olla täällä frontlineissa, dudes. Oh, Jesus. Okei, mä autoin jotain. Okei, hyvä. Saanko mä heitettyä sen siihen pallon siihen? Mä en tiedä. Okei, se on... wait. Hello. Zenuotta. Au! Come on! Wait, täällä on pointille joku. Okei. Nyt tulee ongelma. Jesus! Pikkusynääri! Okei, mä kuulin ton, mun olisi pitänyt ehkä tajuta vähän nopeammin kääntyä se. Oh no, Salttu. Just ton takia, noilla sentään kumminkin oli toi Roadhogi, joka oli tosi hyvä ottamaan tota niinku vastaan niinku tommoset isot tommoset viholliset vastaan tossa niinku heidän frontlineissa, mutta kun meillä ei ollut ketään ottamaan sitä vastaan, niin tämä vähän niinku kusee alleen. You know, mutta yllätään hyvin me vieläkin pidetään, kun ne ei ole niistä vielä, on niistä ainakaan osa päässyt. Oh shit, täällä on näköjään semmonen tyyppi nimeltä iso paha, whatever. Oh goddammit, mitä te kuolette? What the fuck are you dying? Ota siitä! Okei. Ne yrittää jostain, ne yrittää tulla aina jostain näköjään sivuilta, jep! Come on. Okei, Meteor Strike tuloo. Seuraatko sä ketä? Okei, se ei seurannut mua ainakaan. Yes! Ota siitä! I need help! Okei, se oli vaan mersu. Mä säkin, että se on joku muu. Ei! Täällä on vittu tämmönen! Oh god, help! Täällä on Sombra! Sombra on pelottava. Sombra on tosi hauskaa pelata myös itekin. Mut samalla sit se on tosi kuumottava, kun se tota niinku kun vihollisella Sombra. Okei, okay. Oh hello. Fuck. Au. Okei, okay, meidän pitää mennä pointille. Täällä pointilla on joku. Hello.
Nice. Come on. Ow. Stop. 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 Oh, Winston. Oh, go Winston, go. Oh, Jesus. Okei, ne tulee täältä sisältä. Come on, come on, come on. Näyttäkää naamanne. Show me the faces. Ei Winston, tuu tänne. Winston, hyvä, ota siitä. Alright, alright. Ne on edelleenkin tuolla. Oh, hello. God damn it! Se pointilla on joku, josta ette meidän tyypit kuule. Oh, Winston is going ham. Mulla olisi ollut viina kaikille se mun ultikin. Oh, nice. I'm coming, dudes. I'm coming, dudes. Okei, okay, okei, okay, okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Mä olen ihan paikka. Ota siitä. Okei. Okay. Se aikoo tulla tuolta. Woo! Oh, hello! Winston! Nice! Pitää tää Winston on ihan järjettömän kovaa niinku. Apua! Nyt tulee Tracer! Tracer Inc. Tracer Inc. Nope. Oh god! Oh god! Oh god! Oh god! Ow! Mun ei sekä pitänyt lähteä yksinä Traceria vastaan. Siitä tuli vähän ongelma. Se oli, joo, toi oli täysin kyllä mun moka, koska ei todellakaan olisi pitänyt yrittää niinku Traceria vastaan mun Zenuotalla. Okei, meillä menee yllättävän hiton hyvin. Ihmeä kumma. Oh, Jesus! Wow! Okei, Nois! Woo! Yrittäkää päästä siitä läpi, äh! The Tracer osuu muuhun, herra jestas. Woo! Hehehehe! Woo! Toi oli kiva matsi. Herra jestas, vaikka mä ajattelin, että ei aluksi edes toiminut tää, mutta toi Winston kyllä, kun toi Maxey otti ton Winston, niin se oli kyllä meidän niinku... Oli kyllä aika meidän voittaja. Voittaja valita kyllä toi apina. Vanha kunnon gorilla apina. Oh! Oh, cool. Nice. Taas. Okei, se vaan... Sure? Hei, minäkin on jopa siellä. Jei, go minä. Meidän Symmetra oli kyllä kanssa tosi kova. Mutta nyt jätetään tämä jakso tähän, tätä Overwatchia. Jälleen kerran tätä oli tosi kiva. Tosi kiva päästä pelaamaan. Tosi mukavaa oli taas nauhoittaa. Sille tälle, tää on vaan kiva peli. Mä en voi enempää sanoa Overwatchista. Tää on vaan hauskaa pelata aina silloin tällöin. Jee, yeah. Mutta anyway, kiitoksia siellä kerran, kun olette mukana toivossa tyksitte. Jos tyksitte, parka tykynappi tuolta alapuolta. Arvostan todella sen teette. Ja muistakaa, missä oikein kauneen nähdään taas ensi kerralla. Ja se on moi moi!